keskellä nykyajan minotauruspäistä muutosta. Tuijotamme peiliin. Tuijotamme parran kasvua. Kuin tutkisimme toisiamme hämärässä huoneessa. Lähes valmiina hyppäämään toistemme kimppuun. Nyrkit pystyssä. Vaikka haluaisimme syleillä koko maailmaa, emme saa siihen mahdollisuutta. Tässä tulenpalavassa kiireessä on suojauduttava auringonpilkkuja vastaan, koska koskaan ei voi olla liian varma, koska koskaan ei voi luottaa lähimmäiseen. Liikaa, aivan liikaa, tai enkeleihin, jotka lupaavat katseessaan kaiken, ja ehkä pitävätkin lupauksensa. Mutta mistä sen tietää? Mistä sen tietää, mitä tapahtuu, kun ympyrä sulkeutuu, taas avautuu? Kun et ole enää yksin vastuussa teoistasi, tai kun otat vastuun koko planeetasta. Kerro, kuvastin, ken on maassa kaunein. Kuka on rakentanut tämän temppelin? Kuka mitä missä? Kuka tätä maata kannattelee? Esi-isät ja äidit, Väinämöisen veljet ja siskot. Mikä on meidän perintämme? Ja mitä me joudumme maksamaan siitä veroa, jos emme sitä lunasta? Suuri jättiläinen, kultainen leijona, syöksee tulta meidän suustamme. Puhuu meidän sanoillamme ja muokkaa maan meidän työntäessämme auraa. Kun helvetti on irtisanottu soppajonosta leipäjonoon ja ärräpäiden suristessa. Kerran nälkäinen kansa on toisaalta yliruokittu ja toinen puoli siitä jatkaa protestissa. Protestiksi nälkälakossa. Mietimme, jaksammeko ponnistaa tuon sudenkuopan yli vai jäämmekö juoksuhautoihin kiroamaan taantumaa. Ja leikkimään sotaa keskenämme. Kun kieli soi, kun kieli katkeaa, kun eksoottisten instrumenttien orkesteri valloittaa uskonlahkomme soittolistat ja naapurimme puhuu kielillä kanssamme, mutta ymmärrämme silti toisiamme toisinaan. Toisinaan on avattava silmänsä, jos haluaa nähdä ympärilleen, ja korvansa pakkolaskun jälkeen. Toisinaan on avattava silmänsä, jos haluaa nähdä ympärilleen. Ja korvansa pakkolaskun jälkeen.